Kuiskin sanani pulloon. Harkituin liikkein suljen pullon ja heitän sen mereen. Seremonia on tullut päätökseensä. Varjeltu salaisuus on irtaantunut minusta, niin kuin aika olikin. Aika tarttuu hiuksiini ja kruunaa minut hopealla. Äiti maa kutsuu kehoni takaisin syliinsä. Se mikä olen, ja olen aina ollut, palaa korkeimpaan kotiinsa. Lapset juoksevat rannalla. Aurinko välkkyy heidän huolettomissa ääriviivoissaan. Meri työntää ikiaikaisen pullon heidän jalkoihinsa. Leikki seisahtuu. Lapset kerääntyvät pullon ympärille. Ihmetys siirtyy pieniltä kasvoilta toisille, kunnes uteliaisuus herää. Periksi antamattomat pienet kädet avaavat huostuneen kurkin. Pullo on avattu. Tuuli hiljenee hiekot. Meri pidättelee aaltoa. Salatut sanat syöksähtävät vapauteen miljoonina kipinöinä ja valaisevat hetkessä kaiken mitä on, kunnes tiivistyvät jälleen kipinöiksi ja leijailevat lasten iholle kevyenä kuin tuhka. Heidän sielunsa ottavat sanat vastaan. Koodi on annettu. Salaisuus on välitetty.